Tervehdys YouTube-yhteiskunta! Ja tässä onkin vähän aikaa kulunut siitä, kun mä olen itse yksinäni ollut kameran edessä. Ja no, vaikka tämä nyt ei mikään erityisen iso special occasion ole, niin on tässä nyt ainakin jonkinnäköisen liputuksen paikka kuitenkin. Ja koska ajattelin tämän hänen kyseisen vlogautuksen, vaan tätä vlogautuksi voisi kutsua, tehdä muutenkin, niin miksi samalla väittäisi, että tämä on subscriber special, nimittäin tilaajia tuli täyteen 50, ja niitä on takana ottaen 54, sillä hetkellä kun mä tätä videota kuvaan. Ja sen kunniaksi, tai huvikseen ehkä muutenkin, niin mä ajattelin jo silloin aikanaan, kun mä sanoin niin sanotusti, niin ei se ollut mun ensimmäinen videoni, mutta mistä mä aloitin tämän mun varsinaisen YouTubeaamiseni, niin mä kuvasin mun pelikokoelmani, niin mä voisin kertoa sitten siitä, mitä täällä mun takanakin näkyy, eli elokuvista, koska elokuviakin tullut jokuvuuden verta kerättyä. Ja vaikka niiden katsomistahti onkin ollut aika hiljaista viime aikoina, niin elokuvistakin mulla on sinänsä jonkin verran sanottavaa. Ja niin kuin varmaan myös ne, jotka on katsoneet se mun kauhuanimaatiovideo, niin tietää, että no en mä mikään nostalgia critic todellakaan ole, mutta että kyllä niin kuin mulla käsitystä niin kuin hyvistä ja huonoista elokuvistakin on ainakin jossain mielessä. On mulla paljon elokuvia, mistä mä oon tykännyt, on hyviä, vaikka muuta sanoo, että ne on huonoja ja toisinpäin. Niin kuin varmasti kaikilla, mutta ei olisi hoitanut enempää sen tuhempaa paskaa ja mennään katsomaan, mitä löytyy. No niin, ja ensimmäisenä katsotaan läpi elokuvat, joita mä varmastikin kerään eniten, eli kauhuelokuvat, ja täytyy ne tässä kohtaa sitä pahoitella, että mä en oikein tiedä, miten mä tulen jakamaan nämä, ja jälleen eikä mä yritän saada pysymään kategorioittain, mutta tiedän, miten paljon mä alan höpöttämään. Mutta niin, tässä hyllyssä on kauhuelokuvat, kauhukomedioita myös muutama, sitten peliaiheiset elokuvat ja no, yksi outolintu, sitten tuolla on toiminta-elokuvat ja pari draamaa sun muita, mitä mulla ei ole kauhean montaa. Tuolla on komedioita ja sarjoja jonkin verran tuolla ja sitten tuolla on lasten elokuvia piirrettyä ja tuolla nurkassa piilossa sinne tulevaan, mitä jos mennään, niin on mangaa. Mutta, jaha, tämä yksi hölmö kisu tuossa haluaa pihalle tai parkkeelle, niin päästään sen nyt siinä, vaikka se kohta tuleekin takaisin, mutta katsotaan kaappi auki ja katsotaan, mitä täältä löytyy. Täällä ylhäällä ensimmäisenä, niin tämmönen Godzilla-elokuvien, oho, kato, se on ylös alasin ollut tuolla, niin Godzilla-elokuvien DVD-setti. Tää sisällä tää alkuperäisen Godzilla-elokuvan Return of Godzilla vuodelta 85, Godzilla vs. Biollanten, Godzilla vs. King Ghidoran ja vs. Mothra vs. Desotroijan. Ja anteeksi taas pieni väli hetki tuo. No, tule sieltä nyt, se on kylmä. Niin, mä ostin tän setin aikana siksi, koska tää oli halpa. Ja mä olin katsonut nää leffat televisioista just ennen kuin ostaa setin, mutta en ole tätä settiä tainnut koskaan katsoa läpi, koska monethan tietää Godzilla-elokuvista sen jutun, että niissä niin on nämä duppaukset aika kamalia, että suun niin liikkuu ihan miten sattuu, mutta tässä on sekin ongelma, että nuo tekstitykset meni ihan väärään tahtiin, kun mä olin televisioon nähnyt, ja se oli silloin tosi hämäävää, mutta nämä kenties pitäisi katsoa uudestaan, nyt kun ei se ole enää niin hyvässä muissa, missä niin kuin mun tahdissani tekstitykset kuuluisi mennä. Se takaisin sinne. Niin ja näistä elokuvista myös sanotakoon se, että toisin kuin pelissä mä en varmaan käy läpi näitä ihan kaikkia, koska kaikista ei ole niin hirveästi sanottavaa. Tässä on Nightmare on Elm Street hit-kokoelma, sieltä ne kaikki niin nämä vanhat klassiset, paitsi sen remake, jota en ole nähnyt. Näistä niin ensimmäisestä Nightmare on Elm Streetistä mä en ehkä niin paljon tykännyt, mutta jatko-osa tietenkin vaikka esimerkiksi kolmonen on todella loistava, nehän on tämmöistä slasheri. Tästä se viimeinen pois lukien remake, eli toi Wes Craven's New Nightmare, niin siitäkin mä tykkäsin aika paljon. On taattu slasheriin, että sanotaanko näin. Sitten on Saw-kokoelma, sisältää elokuvat 1-6, mulla on toi 7:skin tuolla. Näistä Saw-elokuvista mä en kahta ekaa lukunottaa hirveästi muista, mutta niihin melkein ne parhaimmat elokuvat loppuukin. 7 yllätti aikanaan sillä, että siinä oli ihan ok lopputwisti siinäkin, mutta
jos näitä leffoja mennään katsoa, niin jottavasti voi katsoa kaksi sekaa. Ja sitten siihen voi kenties edes lopettaakin ihan hyvin. Oho. Siellä kissalla on vauhti päällä. Sitten tässä on joukko Friday the 13th -elokuvia. Kaikki muut, paitsi toi numero 9, Jason Goes to Hell, johtuen siitä, että sitä ei ole Suomessa DVD:llä saatavilla. Ainakaan mun tietääkseni mä sitä etsiskelin joskus ja sain tietää, että sitä ei vissiin täällä ole jostain syystä julkaistu. Eli kaikki mun löytyy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 välistä ja sitten Jason X, joka itse asiassa on niin huvittava, että se on yksi mun lemppareita. Sitten täällä ylhäällä on vielä tää remake, mikä nyt oli ihan ok, ei mitään mistä. Jos mä suosittaisin joitain näistä, mä suosittaisin no ehkä tätä alkuperäistä, sitten, mikä sen näistä nyt oli, niin 6 Jason Lives, 7 New Blood, ehkä Takes Manhattan, se nyt on ehkä vähän, mulla on vähän valoisempi ehkä muistikuvat, miten se on, ja Jason X. Sitten on noita niin Paranormal Activity-elokuvia, kaikki muut mutta olen nähnyt paitsi ne kaksi uusinta, koska mitä mä olin katsoin, ne ei enää ole ehkä, tai no kai ne on sitten loppuksi, mutta niissä ainakaan niin paljon on vissiin ollut tätä elementtiä, mikä mua, etenkin näissä kahdessa ekassa, niin ihan mua kiehtoi näissä se, kun näähän on kuvattu silleen, että nähdään noista niin kuin ihan käsipidettävissä kameroissa, niin kuin tämä, mikä mulla on, tai sitten turvakameroissa, eli tässä kakkosessa. Ja siinä kun ei tiennyt näistä kuvaustekniikoista suoraan, että mitä tulee tapahtumaan, niin ne oli arvaamattomuudessa, niin nämä on semmoisia kauhelukuvia, että nämä on jopa saanut mut edes vähän jännittämään, kun yleensä niin kuin kauhelukot on niin arvattavia, että ne ei pelota yhtään, mikä vähän sitten jo vaivasi näitä muita Paranormal Activityä. Kaksi ekaa kannattaa ehdottomasti katsoa, nämä seuraavat ei mun mielestä niinkään. Sitten on John Romero näitä elokuvia, Dawn of the Dead, oliks tää, tää on tää alkuperäinen, en sieltä, niin 70-luvulta kun se oli, ja se on loistava. Sitten on alkuperäinen Day of the Dead, sitten on Dawn of the Deadin uusioversio, mikä oli musta itse asiassa ihan hyvä, en muista ihan täysin, että miten se, tai on sama perusjuttu, että ne on siellä niin ostoskeskuksessa jumissa, ja tässä on se ero, että zombit on vähän niin semmosia nopeampia vipeltä, eli semmosia hitaita laahustajia niin kuin näissä alkuperäisissä. Sitten tässä on Day of the Deadin uusioversio, kun tää on Land of the Dead, eli kuolleiden valtakunta, ja oliks tää se, tää on myös se alkuperäinen, sekin ihan hyvä, mutta varmaan niin kuin näistä Of the Dead-leffoista, niin Dawn ja Day of the Dead on ne parhaimmat, näin niin kuin niin my personal opinion. Tässä on DreamWorksin klassisia kauhuleffoja tuolta 30-40-luvulta, Creature from the Black Lagoon, Frankenstein meets the Wolfman, Dracula, Wolfman, The Mummy, House of Frankenstein. Näitä itse asiassa, kun mulla on tuolla Blu-ray erikseen suurin osa, niin näitä tulee siellä lisää. Ja tuossa on vielä toinen Dracula, mikä piti ostaa, kun se oli halvalla ja muoveissa. Noin itse asiassa, niin kuin mä kuvittelin pitkään, että mä en koskaan tykkäisi mustavalkoisista elokuvista, mutta näissä on semmoista charmia, missä vasti mua on ottanut se, että kun mä olen katsonut James Rolfin, eli kissa haluaa sabotoida kuvauksia, minkä kerkiää. Niin James Rolfin, eli Angry Video Game, näitä Monster Madnessä, ja niistä mä pääsin oikeaan tulemaan näiden kohdalla. Ja näistä etenkin Creature from the Black Lagoon, Frankenstein meets the Wolfman, ja Wolfman ja Mummy on erittäin loistavia. Sitten tässä on noi Reanimator-elokuvat, Reanimator, Bride of Reanimator ja Beyond Reanimator. Periaatteessa nekin nääkin zombielokuvia, missä seurataan tämmöstä tohtoria, joka herättelee ruumiita henkiin tieteen nimissä. Zombielokuvista jos tykkää, niin kannattaa ne katsoa. Sitten on Halloween, Halloween 2 ja Halloween H2O. Mä olen erikseen pistänyt syrjään paskat elokuvat ja siellä on Halloween 6, joka on huono, mutta eka Halloween ja Halloween 2 on loistavia. Tämä Halloween 1 on, niille jotka ei tiedä, niin se on vähän niin kuin semmoinen elokuva, jota monet katsoo, että nosti suosioon tämän slasher-genren, eli on tämmöinen tappaja, joka kulkee ympärissä tappamassa näitä pahiksia Halloween tapauksessa, siis tämä Michael Myers. Ja kakkonenhan sitten vähän niin kuin tappoi Myersin, kolmonen oli sitten hyvin erilainen elokuvassa, ei ollut Myersia, mutta katsojathan ei siitä oikein pitäneet, niin sitten se tultiin takaisin nelosessa, ja sitten se oli joka jatkossa sen jälkeen. Ja tämä H2O, tämän tuli ostaneeksi lähinnä sen takia, että tässä on ehkä kannesta tuo naama onkin
niin tuttu, eli niin kuin nimikin lukee Jamie Lee Curtis, niin Jamie Lee Curtis hän oli alkuperäisessä Halloweenissa ja myös Halloween kakkosessa tämä päähenkilö, ja tämän H2O:n myötä, kun sarja täytti 20 vuotta ottaa, ja tämä oli 20-vuotis juhlajulkaisu, niin Jamie Lee Curtis tuli takaisin, ja tämä on vissiin muistaakseni semmoinen jatko-osa, joka unohtaa ne kaikki muut, paitsi ykkösen ja kakkosen jatkaa niin kuin suoraan siitä, ja se on ihan hauska. Sitten täällä on Texas Chainsaw Massacre, alkuperäinen, ja sitten on tämä niinku remake, ja sitten on tämä tämmöinen prequel. Mä en näistä ihan tarkalleen muista näistä kahdesta, että mitä mä näistä olen mieltä. Muistaakseni tämä remake on ihan ok, mutta pahan alku on huonompi, mutta saatan muistaa väärinpäin. Tämä alkuperäinen, niin tämä on ehdoton, on klassikko, ja jos joku ei halua tätä siksi katsoa, että luulee, että on joku splatteri tai verellä lässyttely tai verellä herkuttanut, niin tämä itse asiassa ei ole, vaikka nimi tosiaan on Chainsaw Massacre, mutta tämä on hyvin, hyvin paljon niin kuin, tunnelmaa ja atmosfeeria, ja tässä tosiaan, niin kuin, kun tämä on 70-luvulta, niin tämän vanhentunut luukki se tekee tästä niin kuin, vielä niin kuin häiriintyneemmän tuntuisen sillä jännällä tavalla. American Psycho ja American Psycho 2. Mä tunnustan kyllä sen, että American Psycho 2 on paljon huonompi ja perinteisempi slasher-leffa kuin mitä ykkönen, mutta mä tykkäsin siitä sinänsä. Tämä ykkönen, niin tämä näin joskus arvaamaan aivan liian nuorena katsomaan tätä serkkujen kanssa, ja silloin mulla lähinnä kiinnosti vaan ne tappokohtaukset. Tähän mä tämän katoin yössä vaiheessa, niin tässähän on semmoinen niin kuin tietynlainen syvällisyys, mitä voisi odottaakin siinä mielessä, että niin, muistaakseni tämä tähän perustuu kirja, jossa kai on jonkinnäköistä social commentaria tai silleen. Nyt sitä niin syvällisesti en sitä tästä nähnyt, mutta tämä niin kuin ei ole ihan mikään suoraviivainen tappelokuva, vaikka niin voisi ehkä luulla. The Thing from Another World oltiin tähän niin lyhyt teokseen tai kirjaan, en muista kummin, se oli Who Goes There, perustuva elokuva tämmöisestä alienista, joka tulee, joka löydetään tuolta pohjois- vai etelänavalta. En oikein muista, koska tämä ja sitten tämä 80-luvun The Thing, John Carpenterin yksi kuuluisimpia teoksia, niin toinen sijoittuu etelänavalle, toinen pohjoisnavalle, nyt en muista kummin päin se meni. Jollain tavalla näistä kaista tämä alkuperäinen on mun suosikkini, koska tässä on semmoinen niin kuin, tämä on ehkä vähän ennalta arvaamattomampi, itse asiassa ei pitäisi sanoa koska kyllä tämäkin on aika ennalta arvaamaton, että ei niin tiedä mitä tapahtuu, mutta mä niin kuin tästä tunnelmasta ja hahmoista pidin tässä ehkä enemmän. Kyllä tässäkin on varsinkin Kurt Russell päähenkilönä on hyvä, mutta mä oon ehkä kun toi Angry Video Game, tai siis James Rolfe tästä puhui, niin tämä voi tuntua ekalla, tai hän sanoi, että tämä voi tuntua ekalla kerralla hyvin hidastempoiselta, tai sitä se musta tuntuu, että ehkä pitäisi katsoa tämä joskus uudestaan. Sitten on eräs mun ehdottomista suikista näin kauhuelokuvasarjan saralla, eli Tremors kautta väristyksiä. Tämä eka Tremors, tämä ostin huvikseni alelaarista, tämän Blu-ray, täällä vaikka se on kuin vitosen, ja tämä on ehkä mun lempi kauhuelokuva, niin tämä on ihan törkeän hyvä, että tämä kannattaisi mun mielestä katsoa, jos vaikka ihan action-leffanakin, koska näistä Tremors-elokuvista ideana on siis, että tuolla maan alla on tommosia, ei ihan tommosia näköisiä matoja, mutta semmosia isoja matoja, jotka tuntee maan värähtelyt ja vetää ihmisiä sitten maan alle ja syö niitä, ja sitten näissä jatko-osissa ne vähän niin kuin sitten kehittyy niistä maan alla olevista madoista kaikennäköisiin erinäisiin muotoihin, paitsi tässä nelosessa, joka on prequel. Ja sitten tämä vitonen, tämä oli mulle suuri yllätys, että mä tuossa viime vuoden lopulla tämän Anttilasta löysin, ja tämä oli viime vuonna, siis 2015 julkaistu, ja niin kuin tämän ja tämän nelosen välissä on 11 vuotta, että siinä oli aika pitkä väli, että tiedän mistä nyt sitten keksitään Tremors vitosen tehdä. Tämä kanssa, niin tämä ei esittele mitään uusia näitä muotoja. Ainoa uusi tässä on se, että nämä menee Afrikkaan, missä ne on vähän eri lailla kehittyneet periaatteessa. Mutta suosittelen katsoa on näitä, ainakin niin kuin nämä ekat kolme. Olkoonkin, että kolmosessa on jo vähän tahatonta huumoria, koska se kolmas muoto, niin se, no parempi olla pilaamatta, mitä se on. Saatte sitten nähdä. Evil Dead 2 ja Army of Darkness ja Evil Dead 3. Mulla on myös ykkönen, mutta kun se on Blu-ray, niin mä oon sitä pitänyt eri paikassa. Pitäisi varmaan kyllä laittaa sekin tänne. Sam Raimin ja on Bruce Campbellin klassikoita. Nyt on varmaan, kun mä en tiedä kovin moni Suomessa katsoa, mutta Jenkeissään Bruce Campbell on nyt saanut huomattavasti uutta näkyvyyttä ton Ash vs. Evil Dead-sarjan myötä. Ja sen myötä ehkä moni saattaa näistä elokuvista kiinnostua. Ja nämä kaksi Evil Deadia ekaa, niin no, tämä toka on ehkä vähän enemmän komedia kuin mitä eka, joka on semmoinen tosi vakava. Tai no vakava, ei sen mikään vakava kauhuleffa, mutta se on kuitenkin ihan kauhuleffa. Kyllä sekin niin kun ylilyö tuon veren määrän, mutta tässä alkaa sitten olemaan jo vähän naurettavampia elementtejä, kuten esimerkiksi, että
Ash sahaa moottorisaalla kätensä irti ja ampuu sen käden haulikolla ja sitten kiinnittää sen haulikon siihen tynkäkätensä tilalle. Ja sitten Army of Darkness taas on ihan action-komedia, missä Ash päätyy keskiaikaan. Sitten The Omen, tämä on toi sen 70-luvun version, on uusi jopa, mutta löytyy se 70-luvun versio, mutta en ole kattonut sitä vielä. Tämä oli mulle vähän pettymys, tämä uusi versio, koska ensinnäkin tässä ei se Omenin niin tämä karmiva teemabiisi soi ollenkaan. King Kong, tämä Peter Jacksonin uusi versio, no hyvä leffa, mä tykkäsin tästä. Siis tässä on tämmöinen kolmen vanhan elokuvan pakkaus, tässä on toi Nosferatu, Metropolis ja en nyt saa oikein luettua, mikä tuo viimeinen on, kun tämä on tälleen sivuttain. Tämä ostin vähän tämän Nosferatun takia, koska jälleen kerran olin innostunut James Rolfin näistä Monster Madness-videoista, ja se on oikeastaan ainoa, minkä mä näistä olen kattonut, ja sen takia se on täällä, koska nämä kaksi ei ole kauhuleffoja. Ja Nosferatu, se on kyllä mielenkiintoinen, mutta kun se on, paitsi että se on mustavalkoinen, niin se on myös mykkäelokuva, ja mykkäelokuvat menee mulle jo vähän liian vanhoiksi. Tässä on tämmöinen kirpputorilta löytynyt useamman elokuvan kokoelma, minkä ostin tämän The Addiction-leffan takia, joka on tämmöinen ennen vampyyrielokuva, missä on Christopher Walken, ja se on niin tämmöinen tyttö, joka muuttuu vampyyriksi ja pikkuhiljaa niin kuin on sitten, en altistuu näille vampyyrien haluille. Freddy vs. Jason, tämmöinen aivan törkysä loistava crossover elokuva, missä kaksi kuuluisaa ole kauhuikonia taistelee toisiaan vastaan. Jos yhtään ei kauhuilaisi tykkää, mutta tykkää niin tämmöisestä spektaakkeista tai toimintaajapois, niin tää kannattaa johtavasti katsoa, tää on todella hauska. Drag Me to Hell, Sam Raimin in kauhuelokuva tuosta 2010, köhän tää on. No, en löydä sitä äkkiä, mutta jostain niinku muutamien vuosien takaa ja erittäin tehokas kauhuelokuva. Jos on kauhunistoja, ei ole kattoa, niin kannattaa katsoa. Sitten vielä täällä Species, Peto, tämmönen kauhuelokuva tämmöisestä niin tytöstä, johon on yhdistetty semmoista muukaista antamaa DNAa, tai sitten siitä muodostuu tämmöinen olento, joka muuttuu ja kasvaa tosi nopeasti, ja sitten yrittää tämän leffan aikana löytää itselleen täydellisen parittelukumppanin, ja sitten tämmöinen joukko tutkijoita yrittää saada sen kiinni. Näitä on joku, onko täällä kaksi vai kolme jatko-osaa myös jostain yhtäistä, mitä tiedä, mutta tämä eka on kyllä hauska elokuva, jossa on muutama tuettu nimikin, esimerkiksi siellä on Forrest Whitaker ja Alfred Molina mukana. Sitten täällä The Blob. Näistä on 50-luvulla tehtiin toi alkuperäinen The Blob, missä hän oli niin legendaarinen näyttelijä mukana kuin Steve McQueen. Tästä en osaa nimetä oikein ketään. Tämä on tämmöinen 80-luvulla tehty remake, joka on niinku tämmöisten ennen practical, niinku ei niinku ihan luonnollisesti tehtyjen efektien niinku juhlaa, todellista gore-juhlaa. Tämä on niinku semmoinen melkoisen gore-elokuva, että verta ali riittää, kun toi Blob imee noita ihmisiä itteensä ja sulattaa niitä palasiksi. 11, en tiedä, miten tämä pitäisi lausua, että vaan mä niin nimestäkin kertoo, näkee, milloin tämä on julkaistu. Ja tämä on itse asiassa ihan yllättävän hyvä kauhulle, aika perinteinen, mutta ihan jees. Sama voi sanoa Riivatusta tai toi Insidious, ja tämä oli kyllä niinku vaikka sinänsä perinteinen ja ei ehkä mitään niin uutta, niin tämä riivaus tee, ei vähän niin kuin vanhassa Exorcistissä, niin oli kyllä tosi toimivaa. Tämä oli yllättävän hyvä. Aliens, ensi tämä James Cameronin tekemä jatko-osainen, joka on lähempänä kyllä toimintaelokuvaa, ja tämähän on pidetään tämmöisenä yhtenä parhaimmista elokuvan jatkoista, mitä on tehty. Ja kun James Cameron on sen takana, ja James Cameron on myös tehnyt Terminator 2, niin voisi sanoa, että mies osaa tehdä jatko-osa tämänkin kohdalleen. Killer Clowns from Outer Space. Todella niin kuin huvittava juttu, että on siis, no niin kuin nimi sanoo, tappajapellejä, jotka tulee avaruudesta ja käärii ihmisiä hattaraan ja tappaa niitä, erittäin hauska. Cabin in the Woods. Tämä on oikeastaan niin kuin tämmöinen, että tässä heitetään pilkkaa kaikennäköistä kauhukliseistä, ja jos mä kerron siitä yhtään enempää, mä spoilaan sitä varmaan liikaa, joten en sano siitä enempää. From Dusk Till Dawn on Quentin Tarantinon ja Robert Rodriguezin yhteistuotos, jossa Tarantino itsekin näyttelee toista päähenkilöä. Ja tämä on vähän semmoinen elokuva, että visiin moni ei tästä ehkä sen takia tykkää, että tämä alkaa niin kuin semmoisena vakavana draama- tai tämmöisenä jännityselokuvana, kaksi pankkiyrjestä ja ottaa perheen panttivaksi ja pakenee, ja sitten ne päätyy
baari, joka on täynnä vampyyreitä ja loppuun sitten kauhu räiskintää. Erittäin viihdyttävää sellaista, mä tykkäsin tästä kovasti. Alfred Hitchcockin Psyko. Oh, varmaan ei pahimmin esittelyä kaipaa, jos ollaan yhtä esittelyä, niin varmaan paljastan liikaa. Seven, Morgan Freemanin ja Brad Pittin tähdittämää elokuva, missä ne jahtaa tämmöistä tappajaa, joka ottaa vaikutteita seitsemästä kuoleman synnistä. Ja tässä on aikamoisen karu loppu, että melkein senkin takia kannattaa tämä katsoa, se on tosi mielenkiintoista. Shadow of the Vampire, tämmöinen niin kuin muka dokumenttielokuva tuosta Nosferatusta, josta puhuttiin aikaisemmin, tämä mykkäelokuva tässä näin. Tässä on jotain ihan oikeitakin yksityiskohtia, mutta tämä on kuitenkin niin kuin fiktioinen. Ja tässä niin kuin asetelmana on se, että mukamas se Nosferatus on ollut vampyyri, tai sitten Max Schreck, niin oli oikea vampyyri, tässä esittää Willem Dafoe. Ihan mielenkiintoinen elokuva, mutta varmaan niin kuin lähinnä vaan kauhun harrastajille. Kuudes aisti, M. Night Shyamalanin tämä ensimmäinen hitti. Tuskin tarvii sitä paljon sanoa, ja jälleen kerran, jos sanoisin, niin paljastasi varmaan twistin, joka varmaan kyllä on paljastettu jokaiselle Pasilan katsojalle, niin kuin minulle, että mä katsoin tätä semmoisella asenteella, että mä tiesin, mikä on lopun twisti, niin mä katsoin lähinnä, että tuosta sen olisi voinut päätellä ja tuosta. Ja silläkin tämä oli ihan mielenkiintoista katsottavaa. Black Christmas, myös elokuva, joka niin on oikeastaan se oikea, tai niin kuin se oikea, siinä varmaan voidaan kiistellä, mutta tämäkin on näitä slasher-generen aloittajia, vuodelta 1974, jos muistan oikein. Jaws, eli Tappaja Hait, Steven Spielbergin klassikko, tuskin esittelyä kaipaa. Kärpänen kakkonen, jatko-osa vuoden 85 tälle versiolle Kärpäsestä. En ole koskaan nähnyt alkuperäistä 50-luvun elokuvaa tai sitä vuoden 85 alkuperäistä, kovasti haluaisin kyllä, koska tästäkin mä pidin. American and Werewolf in London, tästä näin niin kuin mun aika heikuttelevan arvostelun James Rolfin näissä Monster Madnessissa jotenkin kehuttiin tuota muuttumista ihmisuudessa, mikä on kyllä vakuuttava, mutta muuten tämä oli musta aika tyylissä. Bram Stoker's Dracula, taas kerran tämmöinen kehuttu kauhuelokuva, joka mut petti. Gary Oldman esittää tässä tuota Draculaa, ja mikä mä lähinnä muistan tässä ajatellen, niin on se, että kun tässä tulee yhtäkkiä tässä kohtaa kaiketi spoiler warning, niin vietetään tässä eteenpäin ehkä joku puoli minuuttia tai jotain, jos ette halua tietää, mutta Dracula tässä rakastuu tuohon yhteen päähenkilönaiseen, ja se päähenkilönainen sitten vaan yhtäkkiä on, että se rakastaa sitä ihan hullun aliksi joku, että ne oli edellisessä elämässä rakastaja tai jotain, mutta se vaan niin kuin tulee ihan vaan yhtäkkiä tosta noin, niin mä en oikein sitä tajunnut. Rare Exports, suomalainen tämä tämmöinen, varmaan aika, tai no luulisi, että aika moni suomalainen tietää, tämä tämmöinen vähän erikoisempi joulupukkielokuva, mikäli ette ole nähnyt, niin en sano sen enempää siitä. Planet Terror, aikanaan kun Quentin Tarantino ja Robert Rodriguez teki tämmöisen double featurein. Rodriguez teki Planet Terrorin ja Quentin Tarantino Death Proofin, joka tulee mulla tuolla myöhemmin niin tuolla paskojen elokuvien puolella, koska mä en siitä oikein nauttinut, mutta Planet Terror, niin tää on tämmöstä niin kuin todella niin kuin loistavaa, että tää on tahallisesti kuvattu niin kuin semmoiseksi vanhaksi eksploitaatioelokuvan näköistä. Tässä on, kun elokuvaa tätä alkaa katsomaan, tässä on tarkoituksella niin kuvan laatu on tosi huono, että se näyttää semmoista, kun se tulee semmoiselta huonotasoiselta filmirullalta, että siinä niin kuin tulee semmoisia vääristymiä kuvissa koko aika, ja tässä kun pitäisi olla semmoinen seksikohta, siinä kohtaa niin kuin mukaan filmi vähän sulaa, ja sitten skipataan eteenpäin, että, ja sitten, niin tässä periaatteessa on zombielokuva, ja sitten niin kuin, voiko tämä olla siistimpää, kun tämä henkilö on tommoinen muija, joka saa konepistoolin jalan, niin... Prince of Darkness, tää oli muistaakseni, oliks tääkin noita John Carpenterin elokuva. En nyt oikein tiedä, mitä tässä sanoisin, en muista niin hirveästi näitä tapahtuu. Muistaisin, että tää oli yllättävän mielenkiintoinen. Tässä muistaakseni joku semmonen tässä ei hirveästi mistään Darknessista oppu, että tässä joku tommonen kaasu tai joku vastaava virus leviää ja vaikuttaa näiden ihmisten mieliin. Legend of the Seven Golden Vampires, Hammer Studiosin noita kauhuelokuvia, jossa tässä vissiin ei ollut Christopher Leeta enää Draculaan tai vampyyrinä, mutta Peter Cushing eli Grandma Tarkin, vai miten sen lausutaan, tämä Star Warsin ensimmäisessä Star-elokuvassa ollut tämmöinen yksi generaali tai isompi tyyppi, niin on tässä Van Helsinginä, niin kuin vissiin melkein kaikissa noissa Hammerin Draculoissa oli. Tämä oli ihan hauska. Tämmöinen Evil Aliens. Tästä elokuvasta mä en oikeastaan muista yhtään mitään muuta kuin sen, että mä tykkäsin siitä. Ihan perus leffa, mutta hauska kuitenkin. Zombieland. Tää oli erittäin hauska. Uskat zombielokuva, sen varmaan aika moni, jonka ei nähnytkin se, minkälaista on kiinnostunut, se oli jonkinnäköinen menestys. Sitten täällä on muutama tämmöisissä pikkukoteloissa ollut
elokuva, mitkä olen löytänyt jostain noista tarjoustalon tai isäsäästökulman laareista, jotka vaan on tuolla, ettei ne häviä mihinkään, niin Oliver Stonein Blue Steel, Jamie Lee Curtis esittää tämmöistä poliisia, joka heti ensimmäisenä tyyliin päivänä ja ampuu ihmisen ja sitten ei löydäkään sitä asetta, ja sitten seuraa tämmöinen vähän niin kuin psykologinen draama, joka seuraa tätä Curtisia, ja siinä sitten pohditaan koko elokuvan ajan, että onko Curtis, niin kuin, tekikö se oikein, onko se menossa sekaisin vai mitä oikein tapahtuu. Sitten Väkivallan vihollinen kakkonen, Charles Bronsonin klassisia näitä toimintaelokuvia, mistä Branson varmaan parhaiten he muistetaan. Nämä on kaikki ihan viihdyttäviä. Varmaan mun oma suosikki on ehkä kolmonen tai nelonen. Diamond Dogs, Dolph Lundgrenin näitä elokuvia, sen jälkeen kun se nousi ehkä vähän uuteen tietoisuuteen Expendablesien jälkeen, tämä oli aika unohdettava. Takas niin kauhuelokuvien pariin. Dark Floors, eli tämä Lordin elokuva. Mun mielestä niin kun on hyvin perinteinen ihan toimiva kauhuleffa, jossa on aika hämmentävä loppu, mutta aika monessakin kauhuelokuvassa muutenkin on. Ja eihän ne Lordin jäsenet tässä niin hirveän niin kauhean pelottavia ole, mutta kun mua nyt ei pelota kauhuleffat näin yleensäkään hirveästi, niin se ei nyt mua niin haittanut. Terrorin vallassa, eli lyhyesti vain The Terror, näitä tämmöisiä Roger Cormanin tekemiä pika-alokuvia, jossa päässä kuitenkin legendaarinen Boris Karloff, joka varmasti parhaiten tunnetaan miehenä on Frankensteinin maskin takana alun perin, plus monista muistakin noista klassista kauhuelokuvista. The Invasion, Nicole Kidmanin ja Daniel Craigin tähdittämä versio elokuvasta Invasion of the Body Snatchers, josta on tehty vaikka kuimmalta versiota vuosien varrella. Periaatteessa alienit tekee ihmisistä, joko ottaa ihmisiä valtaansa tai tekee ihmisistä semmosia kopioita. Hyvin siis niinku peruskonsepti nykypäivänä, mutta ihan viihdyttävä minusta oli. Deep Blue Sea, Renny Harlinin, en tekee ties klassikko, mutta mä pidin tästä nuorempana hyvin paljon ja mä en tätä vuosiin katsonut, mutta voisin väittää, että tää niinku on ihan viihdyttävä sinänsä minä se on. Ainakin niinku paremmanpuolinen haijalokuvat ei ainakaan ihan sieltä ja syvältä. Day of the Dead 2, Contagion. Tämä elokuva periaatteessa mulla pitäisi olla tuolla paskojen elokuvien joukossa, mutta koska tää niinku, täällä ei ole yhtikäs mitään tekemistä Day of the Deadin tai George Romeron elokuvien kanssa. Tämä on läpsästy vaan tämä nimi ja sitten väännetty jotain ihan omia väännöksiä. Tämä zombi-tartuntasysteemi tässä on jotain ihan muuta kuin yleensä voisi kuvitella. Wreck, tämmöinen niinku mun found footage-elokuva kerrostalosta, jossa zombivirus pääsee valloilleen. Firestarter, Drew Barrymore, nuorena tähdittämä elokuva tytöstä, jolla on kyky sytyttää asioita mielensä voimalla tuleen. Ihan mielenkiintoinen pätkä. Daybreakers, olisi tämmöinen vampyyrielokuva maailmasta, jossa on hyvä, jos jokainen elävä olento, tai ei oikeastaan elävä olento, mutta ihminen on vampyyri. Vähän huonompi kuin mitä odotin, mutta ihan jees. Lost Boys 3, en ole joskus näin sen alkuperäisen, mutta en koskaan kakkosta. Tämä 3 oli semmoinen vähän niin kuin typeryydessään ihan hauska. The Dark, tämä oli, oliko tässä, tässä oli Sean Bean, joo. Tästä en oikein muista, mitä tässä tapahtuu. Jonkinnäköinen tämmöinen tarina tuosta ihmisen pelastamisesta jostain toisesta maailmasta. The Fallen, ennen Denzel Washingtonin tähdittämä tämmöinen vähän niin kuin kauhuelokuva ja rikostoraman yhdistelmä, missä on tämmöinen olento tai vastaava, joka voi vaihtaa kehoja, ja Denzel Washington yrittää sitä saada kiinni. Gremlins, klassinen tämä. Tämä tämmöinen riiviötelo, onko varmaan aika moni on tämän nähnytkin. Ja jos ei, niin suosittelen katsomaan, hauska leffa. Tämmöinen Mutant and Girls-kokoelma. Tässä on kolme tämmöistä japanilaista kauhuelokuvaa, jotka on kaikki aikas fucked up. Mä ostin tämän Tokyo Gore Policein myötä, ja paitsi että se on erittäin gore-elokuva, niin se on myös todella what the fuck-elokuva. Että muun muassa siinä on kohta, missä mä en tiedä, kannattaako mun edes kuvailla, mutta sanottakoon, että sekä siinä se löytyy keino, miten saadaan groteskeja ja aseistettuja sekä naisen että miehen sukupuolielimistä, että katsokaa omalla riskillä. Samoin nämä kaksi muutakin tässä, toi Vampire Girl vs. Zombie Girl ja Mutant Squad, ne on kaikki niin kuin aika fucked up leffoja.
Night of the Demons, uusi versio 80-luvun samannimisestä elokuvasta. Ihan perusviihdyttävä tämmöinen demoni-riivauselokuva. The Others, Nicole Kidmanin tähittämä kauhuelokuva, jossa on keskeisesti kummituksia. Tämä oli itse asiassa, mä odotin, että tämä olisi hyvä, mä en odottanut, että tämä olisi ihan näin hyvä, koska tämä oli itse asiassa, tässä on ensinnäkin erittäin hyvä twisti loppu, että tämä ei olekaan ihan sellainen perinteinen kummituselokuva, niin kuin voisi kuvitella, että kummitukset kummittelee näitä päähenkilöitä ja niistä pitää päästä eroon vähän Exorcist-tyyliin, vaan siinä on ihan omalaisessakin twisti. Että tämä niin kannattaa nauttia elokuvista, jossa niin tapahtuu odottamattomia asioita, niin tämä kannattaa katsoa. Sitten mennäänkin jo, ennen kuin mennään tuollaisen kauhukomedioiden puolelle, katsotaan vielä tänne ylös. Eli Poltergeist, klassinen kummitus, musaiheinen elokuva Toby Hooperilta ja Steven Spielbergilta. Ihan jees, mutta ei ollut ihan niin hyvä kuin mä olisin silloin odottanut, mutta mulle ehkä tätä vähän ylihypätettiin muutenkin.